Nopeus, luotettavuus ja varmuus ratkaisevat kuljetuksissa sekä padelkentällä. Siksi valinta on Kaukokiito. Kun grillihiilillä on väliä. Sunset Sarkolle. Hetkiä, jotka huomataan. VMH. Mitä parhainta iltapäivää täältä Lappeenrannasta. Tervetuloa takaisin seuraamaan ulkokenttien SM-kilpailuja. Meillä on grande finaalit edessä. Lähdetään nyt 14.30 aivan tuota pika-aikaa naisten finaalin kimppuun. Siellä kohtaavat ykkössijoitetut Marttina Minetti, Lilal Humalo ja he saavat vastata kakkossijoitetut Ella Sillanpää ja Saana Saarteisen. Huippumatsi tiedossa. Selkeästi 2 Suomen parasta paria kohtaa tässä SM-finaalissa ja ratkoo kumpi sen kultaisen Suomen mestaruuden ottaa nimiinsä. Niin kuin jo aikaisemmin lähetyksessä puhuttiin, kun välieriä mentiin, niin Ella Sillanpää, Saana Saarteinen viisinkertaiset peräkkäiset Suomen mestarit, eli 6. peräkkäinen hakusessa tällä kertaa. Ja Marttina Lila puolestaan ulkokentiltä ei vielä Suomen mestaruutta. Ja Ellalla ja Saanalla tosiaan nimenomaan ulkokentiltä ne 5 mestaruutta putkeen. Ja Marttina on sitten enemmän dominoinut ehkä sisäkentillä. Marttina on pari viimeistä sisäkenttien Suomen mestaruutta puolestaan nimissä. Mut joo, semmoitteet lähtökohdat. Varmasti on todella nälkäinen Minetti Humala ja tänään silmissä kiiluu ensimmäinen ulkokenttien Suomen mestaruus. Tää peli alkaa pikkuhiljaa käyntiin. Siinä vielä Jokisen Emililtä viimeiset vinkit. Emili toimii Lila ja Marttinan Pekki coachina tänään. Padel Tampereen ja Suomen naisten maajoukkojen päävalmentaja. Tosiaan eka tää naisten finaali ja sitten perää mitelläänkin miesten Suomen mestaruudesta. Siellä kohtaa sitten sama kaava siellä. Suomen ykköspari, ykkössiidotut tähän turnaukseen. Janne Vuorinen, Henri Arnio kohtaa kakkossijoitetut Suomen kakkosparin Saska Huttusen, Antti Kaapmanin. Sitten finaalissa tähän heti perään. Joten aika herkkua luvassa. Suomen kärkiparit ratkoo Suomen mestaruudet meille tässä seuraavien tuntien aikana. Ja tosiaan allekirjoitetaan nyt vielä allekirjoittanut studiossa Saku Meskanen teidän kanssa myös nää finaalit äänessä. Painan täällä. Ja kysymyksiä viestejä saa laittaa, niin kuin jotkut on jo laittanut tonne DM:n puolelle, Instagramiin Meskanen Saku tai Padel Liitolle, niin sinne risuja, ruusuja tai mitä ikinä, niin antaa tulla vaan. Niin meitsi käy niitä sitten läpi. Ja tosiaan monella varmaan tuttu yleensä oltu Brunonkaan. Täällä Paatsioen Bruno on ollut mun aisaparina studiossa, mutta Bruno on nyt reissussa, niin allekirjoittanut painaa yksin, mutta tää menee vallan mainiosti näinkin. Eiköhän Brunokin sitten saada loppuvuoden FPT:ihin ja sisäkenttien SM:iin meikäläisen rinnalle tänne studioon. Mutta näillä askelmerkeillä kohta homma käyntiin. Nysä kertaa vielä pelaajille vähän, miten tänään edetään. Nysä virallinen tuomari Ari Nysä Nyyssönen ja vielä pelaajat siellä varmaan sisään tuloon valmistautuu, joten annetaan äänet tonne kuuluttajille, jos kohta alkaa ääntä kuulua.
pelataan nyt tässä showtouttia. Eilen oli allekirjoittanulla oli vielä pelit. Puolivälierät käynnissä tänne selostamaan tuli tuudaa 2 porilaista, Mikko Lehtinen, Karri Kangasniemi. He veti loistavasti eilen selostusta ja äijät hoitaa nyt kuulutusta tuon. Niin annetaan miesten nimille respektiä niin sanotusti. Hyvin. Jätkä vetää huikeasti ja käykää kattoo 2 porilaista someista, Instagram, YouTube. Niin huikeeta padel-kontenttia. Jätkät tekee hyvää työtä Suomen padelskeneen eteen. Hyvät naiset ja sieltä herrat, lähteekin porilaiset äänet. Annetaan äänet sinne. tervetuloa seuraamaan ulkokenttien Suomen mestaruuskisoja. Alkamassa naisten finaali. Eli mitä upein, tapahtuma on ollut huikea. Joten odotettavissa jopa henkeä salpaava ottelu. Pidemmittä puheitta, pelaajat areenalle. Ensimmäisenä Marttiina Minetti ja Lila Humaloja. Ja toiseen kulmaukseen Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen. Mekki alkaa lämmetä ja Lappeenrannassa pelaajat on kuulettu sisään kentälle. Yleisöä saapunut Lehterelle oikein sankoin joukoin. Pääkatsomo ihan viimeisiä paikkoja myöden melkein täynnä. Myös terassi K18 anniskelualue on täynnä ja jengillä siellä virvokkeita kädet täynnä. Hieno nähdä, että väki löytää Lappeenrannassa mestoille. Ja miksei löytäisi? Keli mitä mainioin, paikka mitä kaunein. Täällä kelpaa otella Suomen mestaruudesta. Nysä kertaa vielä kentällä viimeiset säännöt kuntoon. Ja sieltä otetaan vähän yleisestä katsauksia, niin kuin näkyy. Lehterellä hyvin väkeä paikalla. Nysä on säännöt kerrannut. Nysä laittaa vielä 5 minuutin lämmittelyn käyntiin. 5 minuutin pelilämmö. Ja. Homma pyörii. Tosiaan, Ella Saana, 5-kertaiset ulkokenttien Suomen mestari. 5-kertaiset putkeen, voitot tullut 2-1, 2-2, 2-3, 2-4, 2-5. Nyt olisi vuorossa 2-6 ja 6 tarjolla. Katsotaan, maistuuko, kun vastassa on Suomen kiistaton ykköspari. Minetti Humalo ja Marttiina Minetti, Suomen ranking 1, edustaa seuraa Padel Tampere. annetaan Mikko Lehtisen kerrata vielä pelaajat läpi. Marttiinan vierellä valkoisessa topissa Lila Humaloja, joka on Suomen ranking 2. Edustaa seuraa Open Padel. He ovat parina sisäkenttien hallitsevat Suomen mestarit. Toisella puolella verkkoa samanlaisissa asuissa kauempana täältä terassilta Ella Sillanpää. Ellan ranking 3. Lähempänä terassia Saana Saarteinen. Suomen ranking 5. Ella ja Saana ovat peräti 5-kertaiset ulkokenttien Suomen mestarit ja puolustavat titteliä tänäänkin. Nauttikaa ottelusta ja muistakaa kannustaa. Kyllä, siinä kuultiin, kun Mikko Lehtinen esitteli vielä pelaajat. Tosiaan, Marttiina Minetti, Lila Humalo ja hallitsevat sisäkenttien Suomen mestarit House Gamesilta.
Ja Ella ja Saara puolestaan sitten nämä ulkokenttien mestaruudet voittanut 5 vuotta putkeen, niin kuin on jo mainittu. Ainakin Marttinan palkintokaapista ainut iso titteli Suomessa, mikä puuttuu, on ulkokenttien Suomen mestaruus, joten Marttina on varmasti tänään todella nälkäinen tähän otteluun ja haluaa tämän viimeisen jalokiven ottaa sinne palkintokaappiin, mikä sieltä vielä puuttuu Suomen padelskenestä, mitä voi saavuttaa. Niin FPT, sisäkenttien SM, seurajoukkueiden SM, kaikki nämä Mixtin SM on Marttina voittanut, mutta ulkokenttien SM se vielä uupuu. Katsotaan tuleeko siihen muutos tänään, vai kruunataanko Ella Saana 6. vuotta putkeen ulkokenttien kuningattareksi. Se selviää hetken kuluttua. Samaan aikaan viereisellä kentällä alkamassa pikkuhiljaa naisten pronssiottelu, jossa kohtaavat Matilda Vainio, Mikaela Björström vastaan Meri-Tuuli Saarela ja Maria Teeriaho. Teeriaho ja Saarela nähtiinkin jo aamupäivällä striimissä. Heillä ei valitettavasti jakoja kyllä ollut alkuunkaan sitten haastaa Ella Sillanpäätä ja Saan Saarteista. Mutta heillä ei vielä SM-mitalleja ole taskussa, niin varmasti lähtevät nälkäisinä tähän pronssimatsiin. Siellä on kuitenkin vielä SM-mitallia nimenomaan jaossa toiselle, niin isot panokset sielläkin. Ja korjataan vielä, että siis Marjalla ja Meri-Tuulilla ei naisten avoimen luokan mitalleja ole. Muista varmasti seurajoukkueista on mitalleja, mutta ensimmäinen henkilökohtainen vielä hakusessa, joten sieltä varmasti pronssi maistuu, jos he sen pystyvät tänään kääntämään. Nämä parit on tänäkin vuonna. Viime vuoden lopussa tosiaan sisäkenttien SM-finaalissa kohtasivat. Siellä oli Lila ja Marttina parempia. Viimeinen kohtaaminen Open Padelilla. Korjaan, ei olekaan. Viimeinen kohtaaminen on Lila Marttina on kohdannut Kuopion FPT:llä viimeksi. Kuopion FPT Gold huhtikuussa. Silloin oli finaalissa Ella Sillanpää Saan Saarteinen vastaan Lila ja Marttina. Silloinkin Lila ja Marttina oli vahvempia loppujen lopuksi. Viimeiset 2 kohtaamista ainakin kääntynyt Lila ja Marttina hyväksi tässä matchupissa, mutta tänään ollaan ulkona. Peli on eri kuin sisällä. Joten hyvin tasaväkistä matchia odotettavissa. Ehkä pienenä ennakkosuosikkina lähtee silti Suomen ykköset tähän, eli Minetti Humaloja. Mutta hyvin pienoisena tasainen matchi varmasti luvassa. Lämmittelyt pikkuhiljaa lämmitelty penkkien kautta. Ja aivan kohta tuota pikaa homma käyntiin. Aika. Noin pelin alta. Pelaajat kentällä.
ystävät, peli on valmis alkamaan. Sitten homma valmiina lähtemään käyntiin. Ensimmäisen erään ensimmäinen peli syöttää Saana Saarteinen. Saana Saarteinen lähtee starttaamaan tämän SM-finaalin vuosimallia 2026. Huippumatsi edessä. Eiköhän nautita. Ensimmäinen syöttö liikkeelle. Tilan palautus on hyvää laatua. Painava Vibora. Saana Saarteiselta heti kättelyyn. Lila ei siihen ylty. 15-0 taululla. Se on leveä vähän. Ei. Saanko pallon verkkoon? Ja Ari Nysönen tosiaan tuomarina oikein tässä ottelussa. Harvemmin nähdään, että on ihan tuolissa Suomessa otteluissa. Lähinnä kentän laidalla. Lila räppää siellä loistava smashin. Taululla 15.30 ja heti pienet vaaran paikat. Saana Saarteisen syötössä. Vakuuttavasti tullut sisään. Molemmat parit. Upea peli. Lila Humaloja ja heti aukeaa 2 breikkipalloa ensimmäiseen gameen. Minetti Humaloja parille. Hieno blokki Lilalta. Ja tääkin tulee vielä Lilalle lapa. Marttina nostaa lobia kohti Ella. Kaivaako Lila vielä tämän? Kaivaa, se on kuitenkin lyhyt. Se blokki ei sentään enää ihan pysy. Hieno piste. Ensimmäinen breikkipallo selvitetty Ella ja Saanan toimesta. Toinen kuitenkin vielä jäljellä. Katsotaan pystyykö Minetti Humala ottamaan tämän käytäntöön heti ensimmäisen gamein. Se on nauhan puolella, se olisi ollut loisto palautus. Mutta se ei sitä nyt ole, kun verkkonauha se nimeisee. 40-40 taululle. Ensimmäinen tasatilanne. Selkeästi Lilaa lähtevät Ella ja Saana painostamaan, mutta Lila mikä kääntökämmen puolelta. Löytää tyhjää tilaa. Loistava kulma tuossa kämmenessä. Saana on voimaton. Ja toinen breikkipallo. Kolmas breikkipallo jo tähän ensimmäiseen gameen. Katsotaan onko breikki nyt jo tosiasia. Ykkössyötöllä mennään. Okei, Marttina ja Lila ovat paikan päällä. Todella loistava game molemmilta. Selkeästi on heti pelissä sisään, heti läsnä. Ei ohi game nyt Ellalta ja Saanaltakaan. Marttina ja Lila vaan pelasi loistelijan game siihen. Ja breikille lähdetään liikkeelle. Vakuuttava ensimmäinen game. Miesten prostipeli myös käynnissä. Kentällä numero 1. Siellä Meskanen Varis voittivat ensimmäisen erän 7-5. Äsken tilanne oli 5-4. Sitten Nurmi ja Sillanpään parille toisessa erässä. Seurataan myös sitä. Tai kerrotaan, kun sieltä loppu tuossa saana, että kuka miesten SM Bronssin nappasi. Hyvä kombo Marttinalta. Hyvä syöttö syvään. Tiukka lasiin. Loistavasti leikattu rystyvolley. Keskilasiin. Se tuottaa pisteen. 15-0. Korkea lobi jälleen. Marttina antaisee pompata. On vähän epämiellyttävää pomppu, mutta sen saa vielä peliin. On jälleen hyvässä paikassa tuo Lilan kämmen. Todella hyvässä.
Ei. 40-0. Tuolla taululla vakuuttavaa ensimmäistä pitoa kohti on Minetti ja Humaloja menossa ja näin tekeekin. Ellan palautus on leveä. 2-0 taululla. Syöttämään Ella Sillan. Vahvasti on Ella lyönyt tuota Viboraa alkuun ainakin kohti Lilan kulmaa, mutta Lila on hyvin siellä selvinnyt. Martinilta vähän helppo vire siihen. Mutta painavaa Viboraa Ella pystyy lyömään, varmasti yksi hänen vahvuuksia. On nimenomaan tuo Vibora ylälyönti. Ei. Nysas kertoo, että se on pitkä. Vähän nousee Marttinan palautus. Ella pääsee niin sanotusti räppäämään siitä tuommoista puolittaista rätkyä. Pitkin linjaa se tuottaa tulosta. Lilalla ei siihen enää saumaa ole, niin kuin tässä nähdään. Hyvä rätky. 30-0. Tärkeää pitoa kohti ovat menossa Ella ja Sanna, että pääsevät heti peliin sisään, peliin mukaan, ettei anna liikaa karata vastustajan. Sanonta vähän helppo ylölliti virhe. 30-15. Hyvä paikka Saanalta, korjaa hyvin. Loistava ujutus keskelle, vauhti on täysin oikea. Se tuottaa pisteen 40-15 ja ensimmäiset pitopallot Saanalle ja Ellalle. Hyvin Marttina raapii vielä tän. Vähän diipeliä poppu, se jää siihen. Marttina kattelee maata ja naurahtaa perään. Hyvä pito Ellalle Sanna, tärkeää päästä otteluun mukaan. Breikillä kuitenkin edellä Humalo ja Minetti, näin kättelystä. Käydään penkeillä ja jatketaan tuota pikaa. Pelaajat kentälle syöttämään Lila Humalo. Näin. Homma jatkuu. Lila Humalo ja syöttövuoro tilanteessa 2-1. Tilannepäivitystä miesten pronssiottelusta. Se on nyt lukemista. Ensimmäisen erän vei Otto Meskanen Akselvari 7-5. Toisen erän puolestaan Oskar Nurmio Henrik Sillanpää 7-5. Joten kolmannesta erässä ratkeaa SM Pronssi miesten osalta. Myös naisten pronssipeli kohta käyntiin. Kentällä 1. 15-0. Marttina virittää pienen kikin sinne. Se ei ihan riitä pihalle, mutta pomppu on epämiellyttävä tuolta häkistä. Ellalla ei siihen asiaa enää ole. 15-0. Marttina ottaa tämän itelle. Pelaa syvään. Jälleen virittää pientä kikkiä Marttina. Aggressiivisesti kämmenvolleita hakee. Se jää nauhan puolelle, mutta pelillisesti ihan oikea ratkaisu. 15-15.
Jälleen on korkea lobi ja Marttina virittää siihenkin iskua. Niin Marttina nähtiin kun Merituli Saarella välierässä paljon iski Ella ja Saanaa vastaan. Se ei tuottanut kyllä tulosta siinä. Marttina on lähtenyt samalle kaavalle. 15.30 ja ekaa kertaa heidän syödessä pienet vaaran paikat. Korkeata viljelee. Tätä on Ella ja Saana tykännyt tehdä. Täällä paljon. Marttina Rulla pysyy nipin napin sisällä. Tämä Vibora on loistava. Fist pump perään. Yleisöltä aplodit 30-30 taululle. Sieltä se löytyy. Marttinan ehdoton ase myös. Vibora pystyy modaamaan sitä todella paljon. Pystyy lyömään niin sanottua flatimpää Vaboraa välillä. Välillä kierteistä Viboraa sivualakierteellä. Vabora siis tamperilaisista ainakin tuttu termi. Vähän flatimpi Vibora, joka tulee vauhdilla. Versus sitten normi Vibora, johon haetaan enemmän kierrettä ja alaspäin suuntautuvaa pomppua. Lilalta siitä vähän helppo virhe. 40-40. Tasatilanne numero 1. Korjaan, 30-40. Ja breikkipallo. Se on juurikin näin. Breikkipallo Ellalle ja Saanalle. Upea piste. Lila pelaa loistavasti. Petaa paikan Marttinalle ja Marttina viimeistely on A-luokkaa. Loistava stoppari kohti häkkiä. Häkki antaa vielä myötäilevän pompun minuutin puolesta alaspäin. Ella ei siihen ehdi. Nyt ensimmäinen tasatilanne. Taas virittää Marttina puolittaista kikkiä. Ella puolustaa ja kierre yllättää nyt Lilan. Lilan aivan täydellisesti. Ja breikkipallo numero 2 aukeaa sillanpää Saarteinen parille. Otetaanko nyt breikki käytäntöön? Tämä riittää. Vähän helppo virhe, koska lasipomppu oli kuitenkin aika iso ja Saanalla oli hyvin aikaa se pallo napata niin kuin tässä nähdään, mutta se jää verkon puolelle. Tasatilanne numero 2. Tasan 40. Marttina kontrollaa tämän. Se on hyvää laatua. Lilalta hyvä kämmän pitkin linja. Saako Marttina kaivettua? Saa. Vieläkin piste jatkuu. Marttina kaivaa tämänkin. Ella lyö taas linjaan, niin kuin on tykännyt paljon lyödä tonne linjaan kohti Lilaa Viboraa. Nyt tulee smässi. Lila on täällä paikalla. Upea piste. Saanan blokki on lohistelias. Se näytti jo, että Lila ja Marttina tuon kairaa, mutta eipä kairaakaan. Saarteisen blokki pitkin linjaa on semmonen, että Marttina ei voi laittaa kättä yhteen ja kertoa, että hieno suoritus. Ja 3. breikkipallo on tosiasia Ellan ja Saanan kannalta. Jos tämä piste ei tuota ratkaisu, sitten mennään star pointtiin, eli ratkaisevaan pisteeseen. Eli 2 peräkkäistä breikkipalloa nyt tarjolla Ellalle ja Saanalle. Se on loistava paine. Marttina Vibora nousee vähän sieltä sillain. Ella pääsee painamaan hyvin palloa alaspäin. Lilan jaloissa on vähän tilaa ja blokki karkaa leveäksi. Taululle 2-2. Loistava game Ellalta ja Saanalta. Ja puntit ovat jälleen tasan. Arvoisat leivit, se oli heidän etu. Eli on nyt tasan. Golden point pitäisi pelata vielä. Pahoittelun correction virhe täällä 2-2. Joo. Nysällä virhe, Nysä nostaa virhettä käden pystyy virheen merkiksi, joka on oikein, koska se meni oikein. 15-0. Ella lyö taas kovan Viboran, Marttina ei pääse alta pois, taululle 15-0.
syöttö kohti T-pistettä. Tämä volley tulee 2 lasiin. Illa nostaa sen kohti Saanaa. Se kämme jää nauhan puolelle. Hyvä peli Lilalta. Lobi oli loistava. Pääsi hyökkäämään. Nyt kämme vaan. Pari senttiä vajaa. 30-0. Ella Saana. Leijaa leveäksi. 30-15. Marttiina pumppaa omiaan, että tullaan vielä tähän gameen mukaan. Myös naisten pronssiottelu lähtenyt käyntiin kentällä 1. Siellä siis Marja Teeri ja Meri-Tuuli Saarela kohtaavat Matilda Vainion ja Mikaela Björströmin. Siellä mitellään pronssisen mitalin kohtalosta. Ila puolustaa hyvin. Ella yrittää leikata aggressiivisesti tuota kämmenvolleita. Ihan oikea ajatus mielessä. Nyt jää vaan verkon puolelle. 30-30 ja pienet vaaran paikat on jälleen. Saana Saarteisen syöttövuorossa. Loistavaa on tämä Lilan nosto. Ella pistää sitten taas todella korkean lobin. Ja Martin antaa itselleen rehdin palautteen sen jälkeen, kun ei saa sitä laitettua ylhäältä kenttää. 40-30, ensimmäinen pitapallo. Ella Saana. Painava on tämä. Ella Sillanpää Viipora. Se tuo gamein heille 3-2 taululle. Ja puntit tasaisissa merkeissä on lähtenyt homma liikkeelle niin kuin oli odotettavissa. Käydään penkkien kautta ja jatketaan aivan tuota pikaa. Hetkiä, jotka huomataan. VMH. Pelaajat kentälle. Kahden minuutin breikki pidetty. Eemeli Jokinen jaellut vinkkejä Marttinalle ja Lilalle. Tosiaan Ellalla ja Saanalla ei penkkikoutsia löydy. Marttinalla ja Lilalla. Tosiaan Eemeli Jokinen, Padel Tampereen sekä naisten maajoukkueen päävalmentaja. Kertoo ohjeita ja ison avun se varmasti tuo, kun on henkilö, joka näkee kentän ulkopuolelta peliä. Niin, iso apu varmasti heille. Lilalta vähän helppo vire siihen, 0-15 taululla. Syöttö. Aikamoiset blogit siihen, kaksin kappaleen molemmilta. Taistellaanko vielä tämäkin? Ei, kun se on lavassa. Se on lavassa, mutta ei pysty viimeistelemään Ella sitä. Siinä moitti itseään ihan syystäkin.
Tässä nähdään vielä hidastuksen muodossa. Ai, se on ihan tonteilla, mutta ei käytetä sitä tonttia nyt hyväksi. 15-15. Loistava Marttinalta, todella loistava blokkivolley oikeaan paikkaan, keskeltä läpi. 30-15. Ei, syöttö. Syöttö. Kova vibraa hakeella. Se on kuitenkin takapainosta lähtevä vaikea lyönti, joten se leviää leveäksi. 40-15. Pari pitopalloa. Minetti Humaloja. Se on oi mikä. Loistavasti pelaa Lila sen loppuun. Oli aikamoinen kauhaisu Ellalta. Todella hieno semmonen tohon Marttinan Vabodasta. Mutta Lila viimeistelee pisteen kotiin heille ja näin pito on tosiasia. 3-3 taululle. Lappeenrannassa tosiaan pelataan huippupuitteissa. Perjantaina SM-kisat käynnistyy ja tänään sitten ratkaistaan mitallit. Pysyykö? Se pysyy sisällä hienosti Marttinalta. Ja tämänkin hän kaivaa. Ja sitten sekin leijaa Ellan vibora poikkeuksellisesti pitkäksi. Harvoin Ella noista tekee virheitä. Nyt sieltä semmonen kuitenkin tulee. Mutta tosiaan Lappeenrannan Padel-seuran järjestämät kisat Padel Zunon Myllysaaren ulkokentiltä. Täältä löytyy 6 panoraama ulkokenttää. Kaikilla laajat ulkohakualueet, joka on todella harvinaista Suomessa, että pystytään kisoja järjestäessä, joka pelissä pystyy ulkoa palloa hakee. Ja muutenkin loistavat puitteet tässä Myllysaaren virkistysalueella aivan keskustan tuntumassa tässä Saimaan rannalla. Ihan Lappeenrannan satamaan parisataa metriä tästä. Ja uskomattoman hienot puitteet ja mikä hienompaa, väkeä vielä löytänyt paikan päälle, niin täällä kelpaa kyllä operoida itse kenkin. Ella räppää jälleen viboraa pitkin linjaa. Marttinen tulee paikalle, ottaa verkon haltuun heille. Lilalta loistava lyönti linjaan ja loistava volley kombo. Onpa upea kombo by Lila Humaloja. Ensin pieni ujutus pitkin linjaa. Ella on senkaan vaikeuksissa. Lila ottaa pari askelta eteenpäin kohti verkkoa, leikkaa volley loistavasti keskustaan. Siihen ei enää Sanna Saarten yltä. 15-30. Ja Marttina ja Lila on hajulla ottamaan breikkiä. Upea chikitta Marttinalta. Se on ollut pitkään piilossa. Näyttää pitkään lobilta, mut kääntää sen sitten chikittana tonne crossiin. Ella joutuu kurottaan pahasti, niin kuin tässä nähdään. Joutuu ja ei pysty leikkaamaan sitä rystyä enää kenttään. 2 breikkipalloa, mennään 4-3 johtoon yhtäkkiä. Tässä oli vahva momentum ehkä enemmänkin Ellalla ja Saanalla. Nyt jos tästä pystyy breikin ottaan käytäntöön, niin se kyllä kääntyy. Ensimmäinen piste selvitetty kuitenkin Ellalta ja Saanalta, ensimmäinen breikkipallo. Katsotaan pystyykö nämä legendat servittämään myös toisen. Kakkosyötä lähdetään. Upea on jälleen tämä Marttinan laistattu rysty takakentältä. Verkko on heidän hallussa. Saana tulee kohti verkkoa, niin tulee Ellakin. Lila on kuitenkin päättäväinen tässä ja se on oikein. Lilalta huippupeli. Hyvä game heiltä. Saanan rystyvolleyblokki ei ole paljon leveä, mutta riittävästi on. Breikki käytäntöön 4-3 taululle. Minetti Humaloja parille. Taas mennään penkeille ja jatketaan kun vettä juota.
kentälle. Syöttämään Lila Humalaja. Lila Humalaja syöttämään tilanteessa 4-3. Ei. Kakkossyö. Pitkä. Taisteleeko Lila tämän? Lila taistelee tämän vielä peli. Se pysyy kentässä. Hieno pitkä piste käynnissä. Ellan chikitta-kääntö on hyvä. Saa nostaa korkean laadukkaan lobin. Ja Ellan 2 käden moukari on paikallaan. Siihen leikkaa perään. Marttinasen kaivaa kuitenkin vielä kenttää. Saane joutuu ottamaan rystypuolelta. Marttinalta upea smässi. Marttina Minetti. Flätti smässi. Liikkuvat taakse ja pallo lentää. 15-0. Hieno piste tän gamein alkuun. Molemmilta tiimeiltä. Loistava lyönti Lilalta keskustaan. Se kuolee niin sanotusti lasiin ja ei pysty sitä enää saada kaivamaan. 30-0. Okei, mitä taituruutta! Marttina Minetti. Hienosti saan sen kahivaa vielä sieltä jaloista. Mutta Minetti viimeisteli sitten hivenen tyylikkäämmin vielä. Naurut perään, että aijaa, tommotteenkin pystyy tekemään. Olipa huikea suoritus. Rystyranteessa on pronaatio. Ala Marttina Minetti. Korkee on jälleen tämä lobi. Ja ne on kyllä toiminut. Todella vähän on leijannut pitkäksi. Tänään aika tyyni päivä. Ei hirveästi tuule. Pystyy aika turvallisesti nostamaan tätä korkeata lobia. Lila Humalaja poistaa tämän. Vakuuttava puhdas pito. Minetti Humalaja parille. 5-3 taululle. Ella Saana syöttämään pysyäkseen ensimmäisessä erässä mukana. Syöttämään. Saana. Marttina pumppaa tähän omiaan, että tähän vielä breikki. Ella ja Saana on varmasti eri mieltä. Ja laadukasta padelia ollaan nähty molemmilta joukkueilta. Molemmat pelannut hyvin tähän mennessä. Pienet on marginaalit. 5-3, 3-5 taululla. Vähän pitkäs leijuu, 15-0. $30. Helppo palautusvirhe Marttinilla siihen väliin. Hienosti Marttinat on vielä kaivaa. Olipa epämukava pallo. Oli hyvä lyönti Saanalta, mutta jäsen kaivaa. Ella kaivaa tämän hienosti. Todella hieno puolustus Ella Sillanpää. Ella volley oli meinaa hyvää laatua. Hyvän gamein pelanneet Ella ja Saane tähän. 40-0 taululla ja helppo pito tulossa Ellalle ja Saanalle, joka tekee erittäin hyvää heille tähän väliin. Tässä nähdään Ella Sillanpää ja hieno kaivuri. Marttina Rätky
jää vähän kauas. Siinä olisi yhden askeleen vielä vaatinut lähemmäs, missä ne olisi voinut rokkaa kenttää. Perään vielä toinen helppo palautusvirhe tähän gameen. Se on niin sanottu ohi-game Minetti Humaloja parilta. Me mennään penkille ja kun penkiltä tullaan takas, niin Minetti Humaloja syöttämään ensimmäisen erän voitosta tästä SM-finaalista. Nopeus, luotettavuus ja varmuus ratkaisevat kuljetuksissa sekä padelkentällä. Siksi valinta on kaukokiippu. Kun grillihiilillä on väliä. Sunset Circle. Ottelun ensimmäisessä erässä tilanteessa 5-4 sijoittaa Martti Nieminen. Homma jatkuu. Minetti Humaloja syöttää ensimmäisen erän voitosta. Ella Saana nälkäisinä kohti breikkiä. Saana nosto on pitkä. 15-0. Vähän on leveä. Jälleen joutuu blokkaamaan. Marttina annetaan bombata. Molemmat tulee verkolle. Marttina löytää oivan paikan ja siihen ei enää Ella yllä. 30-0. Todella hieno lyönti. Marttina Minetti lopun jälkeen. Tässä nähdään. Tiputtaa sen tuomitteena Viiporana ihan sinne jalkoihin ja vie semmoiseen paikkaan, johon Ella joutuu kurottamaan. 30-0. 2 pisteen päässä. Ensimmäisen erän voitosta. Se karkaa Marttinalta. Hyvä peli Saanalta. Loistava palautus ja liike sen perään. Marttina volley leviää pahasti. Korkea on jälleen tämä lobi. Pitkäksi leijaa Ellan kämmen. Tavallinen virhe Ella sillan päälle ja Saanalle, joilla noi peruslyönnit etenkin ennen lasia, ne on kyllä leipää ja voita heille. Ja heidän vahvuuksia. Upea on Marttina leikkaus ja näin. Ensimmäinen erä on paketissa. Se menee parille Humalo ja Minetti. Lukemin 6-4. Laadukas ja viihdyttävä ensimmäinen erä takana, jonka nyt Minetti ja Humalo kääntää. Katsotaan mitä liemiä penkillä keksitään ja jatketaan toisen erän parissa hetken kuluttua.
30 sekuntia. Ottelun toinen erä alkaa. Saan Saarteinen syöttö. Toinen erä valmiina käyntiin. Saan Saarteinen syöttää. Katsotaan missä merkeissä tämä erä lähtee käyntiin. Ensimmäisen erän Lila ja Marttinen sai todella vahvan alun. Oi. 15-0. Saaralta hyvä isku siihen. Tulee vähän päin Lilaa, mutta hyvässä hengessä. Yritetään sorit. Ellan painava Vibora on hyvää laatua. Se osuu sinne Marttinan jalkaan. Nyt Ella löysi. Sai hyvin painettua tuota Viboraa. Siinäkin lähtee hakemaan aika kovaa lyöntiä. Nyt se on mässiä pitkin linjaa. Sen toteutus ei kuitenkaan onnistu. Onpa upea tämä Lilan kääntö. Todella. Ja jo ensimmäinen tähän peliin, minkä Lila kääntää. Kämmenen tonne crossiin häkkiin. Löytää sieltä hienon tilan. 30-30 taululla. Pienet vaaran paikat. Ai, Saana. Syöttö oli hyvä. Tulee siihen hyvällä jalalla, mutta se jää valitettavasti verkkoon. Ensimmäinen breikkipallo aukeaa. Minetti Humalaja parille. Ja toistaako ensimmäinen itseään? Alkaako tämä taas? Minetti Humalajan komennuksessa. Kyllä se näin tekee. Kyllä se näin tekee. Heti ottavat breikin tähän alkuun ja siirtyvät 1-0 johtoon. Sama kaava kuin ensimmäisessä erässä. Siinä he breikkasivat ensimmäisen gamein, pitivät toisen. Sitten kuitenkin Saanailla pääsi mukaan, tuli 3-3. Sitten saivat vielä Marttinilla tarvittavan break ja pitivät loput. Syöttämään Marttinen Minetti. Minetti syöttää 1-0. Breikillä edellä. Tämä Minetin volleille ei ole, mutta Saana päättää ottaa sen ilmasta. Ihan mielenkiintoinen ratkaisu ja pelin tempo on nopeuttava. Ellalta käymme verkkoon. 15-0. Ja miesten pronssiottelu on päättynyt. Siellä miesten pronssia ulkokentiltä täältä Lappeenrannasta vuosimallia 2026 saa Henrik Sillanpää, Oskar Nurmio. He voittavat pronssiottelussa Aksel Variksen ja Otto Meskasen lukemin 5-7, 7-6, 6-2. Onnittelut sinne ronssisista mitalleista. Naisten pronssipeli vielä käynnissä kentällä 1. Siellä ratkaistaan toisen pronssin kohta. 15-15. Tämä Martin Mitin syöttövuoro. Hienosti Lila laittaa sinne kulmaan. Tämä on lyhyt. Martina lyös mässiin. Se tulee häkistä. Ella kaivaa se hienosti vielä peliin. Jälleen hyvin löytää Lila Humaloja ton keskustan ja saadaan ongelmissa. Hieno piste, 30-15. Jos otetaan nopeasti kiinni, miten parit on edennyt tähän finaalivaiheeseen saakka. Marttina Mitti Lila Humaloja ykkössijoitettuina toki lähti tähän turnaukseen. Saivat ensimmäisen kerran Byen. Sitten puolivälissä kaatui Satu Salonen, Sini Jokinen lukemin 6-1, 6-0. Välierästä tänään Matilda Vainio, Mikael Björström kaatui lukemin 6-1, 6-1. Ja siten on etty finaaliin. Ellalla ja Saanalla kakkossijoitettuna lähti turnaukseen. Ensimmäisen kerran Vyö. Sitten puolivälierissä voittivat Iida Palompi ja Janstenin 6-2, 6-1. Tänään striimivälierässä Merituulin ja
Marian 6-0. Loistava puolustus. Huono smästi Martinalta. Ja Saana kuittaa sen hienosti. 30 tasan. Ja jälleen haistelevat vastabreikkiä heti takaisin. Ella ja Saana. Tässä nähdään vielä. Se jää siihen tarjottimelle Saana saarteeseen ja Saana rokottaa loistavasti. Niin, Ella ja Saana voitti sitten välierässä tänään aamulla 6-0. Marja Teeriahan merituuri Saarella. Ja sitä kautta edennyt finaaliin. Martina Minetti Lilla Humala hävitti vain 2 gameia koko turnauksessa ennen tätä peliä ja Ella ja Saana puolestaan 3 ennen tätä peliä. Aika dominoivat esitykset ollut molemmilta pitkin tätä turnausta. 40-30 pitopallo Martina Minetille ja Lilla Humalalle. Siirrytään 2-0 johtoon tässä ottelussa. Grafiikka on vähän väärässä, meillä lukee siellä 2-0, mutta peli on vasta 1-0. 1-0, 40-30. Hienosti Ella jälleen blokkaa. Ella kyllä tykkää blokkailla ennen kuin lähtee eteenpäin. Jota voi pitää ihmeellisenä valintana ja pidän minäkin, mutta harvalla on tommoisia käsiä. Se ei mene ihan verkon, eli tämä Lilan reaktio volle. Mutta niin, Ella on varmasti maan parhaita blokkaamaan palloa. Kovia smasheja noilla käsillä. 40-40. Tasa 40. Ensimmäinen tasa. Upea volley Martinalta, mutta siitä kauniimpi on vielä Ella Sillanpään kaivuri. Martina ja Lila vaihtavat nyt ruutuja. Lilakin tottunut pelaamaan paljon B-ruudun puolella. Nykyään ehkä enemmän A-ruudussa kuin pelaa Minetinkaan, mutta muiden parien kanssa on pelannut B-ruudun puolella. Tässä syy miksi. Lila Humaloja ja upea smästi. 3 metristä pihalle. Upea isku by Lila Humaloja. Tässä vielä uusintana. Sieltä lähtee. Sinne ylälasiin osuu. Ella vain katselee. Kun pallo kiipeää 3 metristä pihalle. Ensimmäinen etu. Humaloja Minetti. Perfect volley. Täydellinen volley by Martina Minetti. Hyvä kombo. Syöttö syvään rystylle. Saat kämmen volleille. Leikkaat sen syvään. Saanalla ei siihen asiaa. Taululle 2-0. Ja samaa kaavaa toistaa tämä toinen erä, mitä toisti ensimmäinen erä. Siinä Martinalla ja Lilalla myös oiva startti. Ja siirtyy nopeasti 2-0 johtoon, niin kuin tekee myös tässä toisessa erässä. 2-0 taululle. Ella Sillanpää syöttämään. Tämä volley leijuu pitkäksi. 0-15. Nauha. Ykkössyöttö uusiksi. Loistavaa laatua Martina Chigitta. Lilla tulee päättäväisesti siihen. Saanan blokki on pari senttiä pitkä. Loistava peli Humala ja Minetti parilta. Näin 0-30 taululle. Ja vaaran paikat on jälleen läsnä tässä Ella Sillanpään syöttövuorossa. Tämä olisi erin tärkeä game nyt Ellalle ja Saanalle, että pääsisivät mukaan tähän toiseen erään. Mutta todella vahvalla pelipäällä on tällä hetkellä Minetti Humaloja. Minetti kaivaa tämänkin peliin. Ella räppää Viboraa sinne. Se on vähän leveä. Ja nyt on vaikeuksissa viisinkertaiset hallitsevat ulkokenttien Suomen mestarit. 0-40 taululle ja tupla breikki haisee tällä hetkellä vahvasti Minetin ja Humalojan suuntaan. Ella ja Saana siellä pitää pientä taktiikkapalaveria ja naureskelevat keskenään, josko se siitä lähtee. Eikä se niin tee. 0-40. Katsotaan pystyykö he selvittämään nämä breikkipallot. Minetti saa sinne mailan lavan alle, mutta hyvin on leikattu tämä Ella Sillanpään volley. Martinan lobi on pitkä. Ensimmäinen 3 breikkipallosta on näin selvitetty. 2 vielä edessä. Tiukka ja hyvä syöttö Ellalta sinne lasia kohti. Lilalta palautusvirhe. Montaa Lila ei ole tähän peliin tehnyt, mutta sieltä
Sieltä tulee 1. Näin 2-3 breikkipallossa selvitetty. Katsotaan selvittääkö vielä 3. vai ottaako Minetti Humaloja breikin käytäntöön. Syöttö. Minetti ehtii tähän. Kääntää crossia. Nyt leikitään, tanssitaan crossileikkiä. Minetti leikkaa siihen. Lila pelaa pitkin linjaa. Marttinalla on paikka. Marttina feikkaa smashinsä. Oi hienosti saada sen kaivaa vielä. Kaivaako tämä? Sitä ei kaiva. Upea peli Minetti Humaloja. Ja näin. Breikki saadaan voimaan 3-0 taululle. Vakuuttava startti. By Marttin Minetti Lila Humaloja. Käydään penkillä ja jatketaan aivan tuota pikaa. Sekuntia. Kentälle. Toisessa erässä tilanteessa 3-0 syöttää Lila Humaloja. Homma jatkuu 3-0 taululla Lila Humaloja syöttövuorossa. Korkea jälleen tän saada lobi. Marttina lyö kuitenkin kovan bahdan siihen. Tämä on vajaa. Lila lyö jälleen smashia. Ellan blokkikädet on kuitenkin jälleen iskussa. 2 oivaa blokkia siihen. Ja Marttinalta saadaan virhe pois. 0-15. Vakuuttava, loistava palautus, painava semmoinen, 2 käden rysty. En yllä kiertää sinne Lilan jalkoihin, se on ilkeä pallo Lilalle. Ja näin, virhe siihen, 0-30. Ja Ella ja Saana on tullut penkiltä vahvasti takaisin ja haistelee breikkiä. Joka olisi heille kyllä elintärkeä nyt tähän hetkeen. Lilalta kuitenkin loistava ollei syvälle, jota ei pysty Ella kaivamaan takaisin. Hyvin käyttää jälleen Lila. Lila lyö hyvää sinne kohti Ellan kulmaa. Ella on lasien kanssa vähän pulassa. Leveeks leijuu. 30-30. 0-30 johto on humennut nyt Ellalta ja Saanalta käsistä. 30-30 ja iso piste meillä käsillä. Ellalle ja Saanalla etenkin. Tämä tekisi hyvää ja päästään tokan erän rytmiin mukaan. Hyvä lobi Saanalta. Ellan blokkikin on loistava. Nyt on verkko hallussa. Loistava peli. Täältä Padelwestin kakkikolta. Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. Ellan viimeinen volley on loistavasti leikattu. Lilan nosto karkaa pitkäksi ja breikkipallo aukeaa Ellalle ja Saanalle. Breikkipallo numero 1. Katsotaan saavatko he tämän heti käytäntöön. Eivät saa ensimmäisestä ainakaan. Se palautus on pitkä.
Lila saa vauhtia tuohon puolittaisen rätkyy hyvin. Saanan pokki vähän huonosta asennosta leijuu pitkäksi. Ja näin breikkipallo on kääntynytkin pitopalloon. Pitopallo 4-0 ja se vaikuttaisi jo aika turvalliselta johdolta Lilan ja Marttinan kannalta. Hyvin puolustaa Sanna Saarteinen tämän smashin eteenpäin. Sen näki nyt kaukaa, että Lila virittää smashin. Helppo lukea ja Saana viimeistelee sen loistavasti. Saana on siellä valmiina. Ja tämä eteenpäin puolustus on loistavaa luokkaa. Tasatilanne numero 2. Katsotaan aukeako tästä. 2 breikkipalloa vai 2 pitopalloa. Jälleen Ella blokkaa sen. Vaikea oli taas lyönti, mutta Ella ei tuota haasteita. Paljon Lila kääntää tonne pitkin linjaa ja se tuottaa tulosta. Lila humaloo ja jälleen todella fiksu peli. Ella jo odotti, että nyt se tulee tonne crossiin, mutta ei se tuu. Lila kääntää vielä senkin linjaa. Ellan painopiste on väärässä suunnassa ja sieltä löytyy tila. 2 pitopalloa Lilalle ja Marttinalle. Marttina tulee hakemaan tän ylhäältä. Lilan volleista on painetta. Saanan peruslyönti jää verkkoon. 4-0 taululle. On vakuuttavasti tullut tähän tokaan erään Marttina ja Lila. Ja koko otteluun tietenkin. Ella ja Saana, nyt pitää löytää jotain. Pientä taikalientä kropasta, jolle tämä ottelu käännetään. Ja comeback niin sanotusti viritetään. Se voisi olla sitä. Loistava painava viporo Sanna Saarteiselta. Siinä oli vauhtia takana oikein huolella. Ja Lila yrittää sitä blokkia ottaa, mutta se on vaikea blokata ennen lasia tuo. 15-0. Helppo virhe Marttinalta perään. 30-0. Jälleen on ruvennut aurinko paistaa ihan hyvin. Lasit lämpenee, joka tekee laseista vähän vielä kimmosammat. Etenkin miesten pelissä se varmasti näkyy. Meillä 2 aika vahvasti iskevää joukkuetta siellä vastakkain kuin tämän pelin jälkeen sitten. Janne Vuorinen, Henri Aarinen kohtaa Antti Kammani ja Saska Huttusen. Lasit on lämpöiset ja pallot lentää. Okei, mikä pomppu tossa. Se on leveä. Ja vähän Saana ja Ella kyseenalaista, että oliko se leveä, mutta se on selkeästi leveä. Pomppu tulee niin paljon ulos, se pystyy näkemään, missä pallo on ton jälkeen. Jos se olisi sisällä, niin se ei noin paljon sieltä ulos tulisi. Musta se on hyvä. Siellä Nysäkin vähän arpoa tuomarituolissa, mutta päätyy, että ei ole leveä ja se menee oikein. Selostamasta näytti hyvältä. Loistelias palautus Lilalta ja tilanne kaventuu. 40-30. Vielä on kuitenkin 1 pitopallo Saanalla ja Ellalla. Käsissä. Ja he saavat sen siitä käytäntöön. Tärkeä pito Ellalle ja Saanalle. Taululle 4-1. Ja Ella ja Saana on jälleen mukana tästä erästä. Mutta hommia on tehtävä. Marttina Lila 2 breikkiä edellä. Breikkien kautta. Jatketaan kohta.
Ottelun toisessa erässä tilanteessa 4-1 syöttää Marttina Minetti. Homma jatkuu. Taulu 4-1. Minetti syöttää. Siellä penkillä taas. Emeli Jokinen jakeli vähän vinkkejä. Minetti humaloja parille. Tämä Ellan kärki. Moguli tulee vielä kenttään kärjen kautta. Piste jatkuu. Upeasti liikkaa Ella tämän kohti häkkiä. Marttina sen saa vielä. Marttina kämmen volley lähtee vähän pienestä liikkeestä. Ja leijuu pitkäksi. Ei saa kontrolliin tuota. 0-5 tolku. Ai. 2 helppoa virhettä nyt Martinalta. Kämmen puolelta. 2 volleita. 0-30. Ellalla Sanalla paikka iskeä takaisin. Hyvä kuitti. Ja näyttää itselleen, että näin sen pitäisi toimia. Siinä on rytmi paljon parempi tuossa kämmen volleyssa. Ja pystyy leikkaamaan sen syvään. Ja Ella on vaikeuksissa. Ei tykkää päästä sitä lasiin. Joutuu kauhamaan jaloista ja nyt se ei onnistu. 15-30. Marttina Minetti ja Signature Vibora. Tohon keskellä tommonen flatti Vibora, niin sanottu, jossa on paljon vauhtia. Keskilasiin. Se tulee yllättäen. Marttina pitää sen loppuun asti piilossa. Sitten painaa sen painavana siihen keskilasiin ja ei ole Ellalla sanoa asiaa. Näin on homma jälleen. 30-30. Korkea on jälleen tämä. Marttina antaa sen bombata. Ja pistää 4 metristä pihalle. Näin se homma toimii. Varmaan vähän yllätty itekin, että sen sai 4 pihalle. Se ei kuitenkaan ihan verkon vieressä ollut, mutta noin se käy. Tässä vielä uusinta siitä. Ja näin on. 0-30 tilanne kääntynyt 40-30 tilanteeksi. Pitopallo 5-1. Ja se olisi tarkoittaisi, että on gamein päässä. Gamein päässä Suomen mestaruudesta. Ensimmäisestä semmoisesta heille ulkokentillä. Kiitos. Hyvin hakee saanut tämän lilan smashin. Nyt ei Ellakaan sitä blokannut ja Marttina on kyllä nyt tonteilla, mutta jälleen on tämä helppo virhe siihen. Marttina hymyn kanssa ottaa tämän virheen vastaan. 40-40. Vähän se leijaa leveäksi. 40-40, ensimmäinen tasatilanne. Korkea on lobi. Tätä ne on viljellyt paljon. Ja siitä ei ole. Montaa ei ole karannut pitkäksi. Se on toiminut hyvin. Lilalta puolestaan tulee helppo Vibora-virhe tähän. Ja näin. Ensimmäinen etu. Ja breikkipallo Ellalle ja Saanalle. Joko maistuisi ja olisi pikku iskun paikka takaisin. Ui, pari senttiä. Mä katsoin jo, että sekin blokki pysyy. Ella ei ole varmaan niinku... Ei ole montaa blokkia tässä pelissä mistään, vaikka no ei ole helppoja palloja, kun Lilla räppää tuohon linjaan. Se ei kuitenkaan pysy. Vaikeasti noin on kontrolloitavissa. Helpompi niihin olisi lähteä ehkä eteenpäin ja puolustaa eteenpäin, mutta Ella niitä tykkää blokata. Nyt tulee molemmat kohti verkkoa. Lila kommunikoi loistavasti. Lila huutaa molemmat tulee. Ja Marttina löytää tilan välistä. Loistava kombo heiltä. Nuori herra, olkaa ystävällinen ja kiiruhtakaa pois siitä. Etu numero 2 ja 2 pitopalloa 5-1. Paljon nyt tulee Marttinan kämmenvolleille palloa ja enemmän ehkä Marttina on ruvettu nyt kääntämään. Tämä lobi on todella epämukava. Marttina saatiin kuitenkin vielä peliin. Ella räppää kovaa Viboraa, mutta Marttina on paikalla. Lilan volley on todella hyvä volley pitkin linjaa. Taululle 5-1. Yhden gamein päässä on Minetti, Humala ja pari.
syöttämään. Ulkokenttien Suomen mestaruudesta vuosimallia 2026 täällä Lappeenrannassa Padeltuna Myllysaaren ulkokentillä. Aika vaikea on tämä lobi. Lillasaaren kuitenkin kenttä. Se tulee isolla bombulla. Vähän tyhmästi Ella pelaa sen Marttinan lapaa ja Marttina löytää tilan crossista. 0-15, 3 pisteen päästä. On Suomen mestaruus. Loistava Ellan lyönti kohti häkkiä. Perään Vibora vähän suhisee. Tulee kuitenkin kenttään. Taas samaa kaavaa, mutta jälleen on blokki loistava. Huikea peli Minetiltä. Vie siihen loppuun. Viimeistelee pallon tonne pitkin linjaa häkkiin. Häkkipomppu on myötäinen. 2 pistettä erottaa Suomen mestaruudesta. Lilan ja Martin. Loistava lobi. Saana moittii siinä itseään. Ja meillä on käsillä 3 Suomen mestaruuspalloa. Ne on käsillä Lila Humalojan ja Marttina Mietin hyväksi. Tämä olisi heille ensimmäinen Suomen mestaruus ulkokentillä. Siitä lähtee syöttö. Se jää verkon puolelle. Kakkossyötöllä mennään. Upea chikitta Marttinalta, mutta vielä upeampi on Ella Sillanpään kääntö. Aplodit yleisöltä ansaitutti siitä Ella Sillanpäälle, niin kuin kuuluukin. Ensimmäinen eräottelu ja turnauspallo selvitetty Ellan ja Sanan toimesta. 2 vielä käsillä. Toinenkin selvitetty. Hieno kombo jälleen Ellalta. Syöttö tee pisteeseen. Perään terävät askeleet ja loistava kämmen volley nurkkaan, mistä Lila tuli pois. 2/3 selvitetty. Vielä 1 käsillä. Kakkossyötöllä lähtee tähän. Se jää lyhyeksi. Nyt räpätään. Jälleen blokkaa sen. Tätä ei enää blokkaa. Se on siinä. Ulkokenttien Suomen mestarit vuosimallia 2026 on Marttina Minetti sekä Lila Humaloja. Lukeminen 6-4, 6-1. Vakuuttava turnaus, vakuuttava finaali. Ansaittu Suomen mestaruus. Se on hänessä. Ensimmäinen Suomen mestaruus tälle parivaljakolle ja kullekin ensimmäinen ulkokenttien Suomen mestaruus. Sisäkentillä tämä pari on jo Suomen mestaruutta päässyt maistamaan, mutta nyt tulee vielä myös ulkokenttien Suomen mestaruus. Ja niin kuin penkiltä nähdään, ja näistä tuuletuksista se maistuu, hymy on herkässä, niin kuin kuuluukin tällä parilla. Lila Humalo ja Marttina Mietti, ulkokenttien Suomen mestarit, vuosimallia 2026. Katsotaan saadaanko likat vielä haastattelu pisteelle, niin saadaan tuoreet mietteet tuoreilta Suomen mestareilta.